sulla alkaa nyt 13 liigakausi. Minkälainen Jyppi nähdään kaudella 13-14? Mun mielestä aika samantyyppinen, mitä tässä nyt viimeiset vuodet on ollut. Että totta kai valmentaja vaihtui nyt ja Veltsu tuo varmaan omia, niin kuin tuokin, omia ripauksiaan siihen ja omia mausteitaan. Mutta kyllä mä uskon, että se perus sama Jyppi työmoraaleineen ja taisteluineen niin on kumminkin siellä taustalla. Ja Veltsu tuo omat hyvät juttunsa siihen. Ehkä vähän kiekollisempaa peliä, hyökkäävämpää peliä, mitä edelliskausina on ollut, mutta kumminkin se perusrunko on kumminkin siellä sama, mikä on ollut viime vuodet. Sulla oli viime kaudella tämmöinen ikävä loukkaantuminen ja se, että on ihan vielä täysin pelikunnossa. Mikä sun tilanne on tällä hetkellä? No kyllä se vähän vielä viottelee tuo polvi, että sitä vähän tutkitaan ja hutkitaan vielä, mutta en ole kyllä ihan tosiaan sarja alkuun kunnossa. Että katsotaan mitä lääkäri sedät sitten sanoo, mutta kyllä tässä vielä toistaiseksi ollaan sivussa, ikävä kyllä. Että pitkään on mennyt, mutta saa nähdä kuinka pitkään menee vielä eteenpäin, mutta toivottavasti nyt tässä nyt jossain vaiheessa, että on pitkä kausi edessä vielä, niin, jossain vaiheessa pääsee mukaan taas peleihin. Minkälainen merkitys sulla on näille europeleille? No on mun mielestä tosi hieno juttu, että tämmöisiä järjestetään, että kun me pääsee pelaamaan kansainvälisiä pelejä ja vähän toisessa halleissa, missä runkosarjassa pelataan yleensä ja pääsee tosiaan pelaamaan uusia joukkueita vastaan, että kumminkin kun runkosarjassa pelataan se 60 peliä ja aika monta kertaa samoja vastustajia vastaan, niin tuo on kivaa vaihtelua ja hyvin antaa virtaa sitten siihen omaa SM-liigaan sitten. Mitä mieltä sä oot Jokereiden lähdöstä KHL? No joo, se itse mäkin olen miettinyt kovasti, että kyllähän se iso aukon tekee tietenkin tähän kotoiseen liigaan, mutta Jokerilla varmaan aika kiva mahdollisuus ja päästä tuommoiseen isoon liigaan mukaan. Ja jos jossain vaiheessa tulee sitten jotain isompia sarjoja tänne Eurooppaan niin se on siinä mielessä varmaan ihan hyvä harppaus heille, mutta kyllä se on totta, että Jokerit iso ja seurattu seura täällä, että kyllä se vähän huono juttu mun mielestä liigalle on, mutta eiköhän liiga keksi ihan hyvät konstit sitten sen aukon täyttämiseksi myöskin. Kuka on joukkueen yllättäjä tällä kaudella? Tällä kaudella? Kyllä mä veikkaan, että tuo Nenonen on aika kova. Senhän näytti, vilautteli omaa hyvää laukaustaan tuossa viime kaudella, kun pääsi pelaamaan ja hienoja maalitekijöitä. Kyllä mä uskon, että sijoittuksesta kuullaan vielä kyllä Nenosesta kovastikin. Mitkä sun omat tavoitteet on tälle kaudelle? No totta kai nyt ehkä olisi kiva saada tuo jalkakuntoon ja päästä tuohon normirytmiin taas kiinni, että tämä rupeaa riittämään tämä punttisalilla ravaaminen, mutta sitten kyllä se totta kai ykkösenä tulee se joukku, että joukkuina menestytään ja me oltaisiin taas pelattaisiin pitkälle keväälle pelejä ja totta kai tuo Euroopan trofikin kiinnostaa kovasti, että on se siinäkin hyvä pärjätä ja hyvä starttihan me ollaan siellä kyllä saatukin. Jypin 3 kovinta pistemiestä tällä kaudella. Kyllä mä veikkaan, että se löytyy sieltä, mitä se tässä viime vuodet on ollut, että Perriini ja Tuppurainen ja Allu tullut takaisin. Allu varmaan iskee kanssa kovasti. Ja sanotaan tähän, että Jaatisen Antti 3.